Hei, mä oon Riikka Sulkamo ja nyt mä kerron mun matkan graafikosta yhteispedagogiopiskelijaksi. Luovalla alalla työskentely on opettanut, että rohkeus ei tarkoita vain näyttäviä ratkaisuja, vaan myös epävarmuuden sietämistä, riskinottoa ja jatkuvaa uudistumista. Se on kykyä vastaanottaa palautetta ja uudistua sen kautta. Rohkeus on kasvamista ja oppimista ihan joka ikinen päivä. 3 vuotta sitten mä lähdin rohkeasti yläasteelle valmistavan luokan opettajaksi määräaikaiseen virkasuhteeseen. Tämä opettajan työ vei mut mennessään ja haavoittuvassa asemassa olevien lasten ja nuorten tukena oleminen sytytti jotain isompaa ja sillä tiellä edelleenkin ollaan. Näistä maahanmuuttajanuorten ja heidän perheidensä kohtaamisesta syttyi mulle kipinä, joka johdotti mut aina vaan yhä vahvemmin ja vahvemmin ohjauksellisen ja kasvatuksellisen järjestö- ja kansalaistyön äärelle. Siksi mä otin rohkean uuden askeleen ja aloitin yhteisöpedagogin monimuoto-opinnot humanistisessa ammattikorkeakoulussa. Mun vahvuutena on monipuolinen osaaminen ja tavoitteena on yhdistää luovan viestinnän, järjestötoiminnan ja erityispedagogiikan osaaminen yksilöiden ja yhteisöjen hyvinvoinnin edistämiseksi. Mä olen valtavan kiitollinen kaikista kokemuksista ja kohtaamisista, jotka on muovannut mua elämän varrella niin ihmisenä kuin ammattilaisenakin. Ja nyt mä odotan innolla uusia haasteita ja mahdollisuuksia, joita opinnot ja mun tuleva ura tuo tullessaan. Suuret kiitokset teille kaikille, jotka olette ollut ja tuutte olemaan mukana tällä mun matkalla. Moi moi!